Kirsi on laittanut viestiä, että mulla on karkkipäivä kerran kuussa ja silloin saa syödä sitten sitä, mitä mieli tekee. Siihen lasken myös keksit ja pullat ja muut herkut. Erja puolestaan sanoi, että päätin aloittaa tänä vuonna karkkipäivän, lue suklaapäivän. Perjantaisin ja samalla saan syödä lihaa vain viikonloppuna. Saas nähdä, kuinka kauan päätös pitää. Hyvä, jos tuntuu siltä, että tollaisia päätöksiä pitää tehdä ja niitä vielä pystyy noudattamaankin, niin mikäs siinä? Käy vastaamassa säkin tähän kyselyyn Radionovan nettisivulla osoitteessa radionova.fi ja siellä pystyy laittamaan myös noita perusteluja karkkipäivään liittyen. Nyt hei, on vuorossa tämän illan ensimmäinen ysäripoiminto, Okuhan näitä meillä tänne poimii. Ja tässä olisi tämmöistä kovaa kotimaista ysäri, mitä mä nyt sanoisin? Ysäri Jytky, XL5, kaunis peto tulossa tässä. Radio Novan ilta ja ysäri poiminto. Thank you.
0806 000 voi sitten soitella. Eric Clapton, Lady.